has been neutralized. Over. Be advised, objective secured. Over. Be advised, enemy jeep in your AO. I repeat, enemy jeep in your AO. Over. Be advised, objective neutralized. Over. Iltapilon porukka. Okei, tapettiin. En tiedä onko se enempää sitä. Se on hiukan isommat ääniä, lippujen nimeä tässä vaiheessa. Ei osaa. Mä menen tonne checkpointiin. Be advised, we spotted an enemy soldier in your area. The objective has been taken. Helvetissä. Be advised, we have neutralized the objective. Over. Toi koko ajan kuri tuntuu olla vähän Ui, parempi kaksi. kuvessa. Voispa Heppä kakkoilla laineen We tästä can't secure the objective. I repeat, we can't secure the objective. Eiköskö rankeri F2:ssa pisteen? Jaha, mä Be pääsin advised, heti enemy chopper pelin has been soul. spotted in your AO. I repeat, enemy chopper in your AO. Over. Tässä on huonoa, kun ei saa tätä mappia isommaksi. Ei mitään. Game running in background. Sen takia mä en pääs siis. Ei tätä kyllä tarpeeksi. Joo, mulla oli sama ongelma, mutta sit kun nähtäis sukun, niin sit se on. Kun tappasin kaksi sieltä. Tässä on kyllä huono kuva, missä nää liput on. Joo. Räjähdykset oli niin näyttäi. Oo. Oi jumala. Mitä sä siellä katoo kyykit? Ammuin Mutta- taas. Mutta yksi on, että mä en saa vittu control teille, että lähdet vittuun tuo vittu. Mulla on tässä semmonen bugi, että nyt jostain syystä katoo niitä aseita kokonaan. Sit katois. Tuolla antennin suunnassa tossa niin pellolla on jätkä. Saatko sä spotattua sen? Mä kuolin siihen. Eikä mulla toimi spotit. Pipip ääni. Mulla on nyt skuori ollenkaan, niin mä koitan jos mä pääsisin johonkin se on tuttu. Mut ei kun Ekkoon meni eikä siellä oo ketään tuttu. Onks sä missä päin? Minä. Niin. Mä oon täällä rajalla. Rajalla. Mikä on raja? Checkpointti. Täytyy myöntää, että toi musiikki on parempi kuin Be se advised, the objective has been neutralized. Over. Jep. Mikä toi on nyt on? Päfä 2 niin sydämen tykytyksiä. Se stressasi ihan liikaa. Taas tuli uusi tähtäin. A generic game error was reported. Please try again. Sulje selain välillä ja avaa uudestaan. Saas nähdä miten nää tankkistatsit sun muut jää tonne viimeksi. Ainut mistä oli jäänyt jotain mainintaa, niin oli ajoneuvon käyttö. Ja nyt se on täynnä, ei vittu. Kokeile vaan uudestaan koko ajan. No mä oon rämpännyt tässä ihan vittu. Oh. Niin. En oo korjannut sitä. Ken nyt mä en siis saa... Ai.
tankki vai kopteri? Tankki vai kopteri? Tässä on yksi tyyppi mun näin edessä, että katsotaan mitä käy. Ja sitten yhtäkkiä kun mä aloin jaamaan ainut tossa jetillä ja kato ympärille missään, niin joku Nyt on tilaa. Mä en päässyt kumpaan kanssa. teleportissa kun sinne laitettiin. Niin olisi blokattu kun kaikki niitä pistoissa. Siis mulla välillä ne katoo. Ne ei vaan tykkää toimia. Eikö se oikea peli joku lähemmäksi 20? Onko se verran vielä tilaa kovalle? Kumpi puoli te ootte? Miten tässä voi vaihtaa puolta? Squad hallitus. Switch Steam. Mulla kaatu.